Älä vaan. Moro. Moro, koomis. Mene, mene. Ihan tässä, hei. Onko kuullut, että Turusen Teemu on kova kalami? Oon mä jotakin kuullut. Oh. Ai. Oh. No. Vasta reissussa. Hyvä on. Hyvä on. Hei jätkät, eikö lähetä kalaa? Joo, lähetä. Lähetä. Ai, kato, on vapaa. On vapaa. Tänään tulee iso avonkale. Oh. Mutta mistä tämäkin auto löytyy, niin autolle.comilta. Autolle.com. Kyllä. Ajonvakautusjärjestelmä, ajotietokone, audioliitettä, niitähän me ei tänään tarvita. Miksi me tarvittiin tänään tämän kokoinen auto? Jos kysyt sitä, että minkä takia valikoitiin tämä auto, niin vastaus on yksinkertainen. Ykkönen, täällä on tilaa paljon. Eli kalalle. Kakkonen, nahkaverhoilu. Ratti, kolmas. Tila, nahka, ratti. Ja neljäs, iso screen, iso näkyvyys. Joten nähdään, missä on ne parhaimmat kalapaikat. Ja me lähdetään kalalle. Me lähdetään kalalle, okei. Ja mikä meidän päivän tavoite on? No mä ajattelin ottaa vähän tommosia jigivehkeitä, että kuhataan jigi. Mä ajattelin kysyä, että onkohan jigi vai lipaa. No problem. Mitäkö Teemu, mihin päin mä ajan? Minä voin luottaa. Kuinka tuttu on ollut? No, tämä suunnilleen tiiä. Nopeinta reittiä en tiiä. Joo. Ajetaan vähän tuosta valloista oikein. Se tuusiks. Kyllä. Mikä on niinku Teemu semmonen ennätys? No varmaan hienoa ja ehkä yksi isoimmista kaloista, niin semmonen 8-kiloinen lohi. Joo. Mistä ei nousi? Sieltä Helsingin edustalta mereltä. Joo. Paljolla sen saa myyä 8 kiloa lohi? Paljon kiloihin? No, lohille parikymppiä kiloa. Mutta jos tuolla itse kalastettuna, niin ei riitä parikymppiä. Niin, joo. No, mitä tommosen... On tullut rahaa kyllä mentyä tohon harrastukseen. Niin, ei tule vielä nostatakaan. Miten kun iso mötky tulee, niin mennäänkö se ruokakalaksi kokonaan vai onko ne sen kokoisia sitten? Että... No, riippuu vähän kalasta ja... ajasta, että no meritaimenta tulee aika paljon kalastettua, niin siinähän on sitten, että onko rasvaiva vai ei, että jos on rasvaivällinen, niin se pitää vapauttaa, kun ne on sen verran puhalasia ja sitten jos sais ottaa, niin välillä keväällä ne on talven viettänyt joessa noita talvikoita, niin se liha ei ole ihan niin hyvä kuntosta. Mieluummin, että kalastetaan, kun ei kalasteta. Se tyyppi, kelle mä niinku... No mutta luvaa. Sulla on vissi joku... On mulla lupa. Otan 3. Peräällä. Olenko perä syö? Mä oon perillä. Otakko yhä? Miltä sä näet? Pidetään tästä. Yövymme tässä. Mikä on varhaisin kalamuisto? Onko semmoista? Mä veikkaan, että lapsuudesta. No, mitä että teidän podissakin sanoin, niin se kun jollain kepillä ja siihen solmi heinää tai ruohoa ja tein niinku siiman siitä ja kävyn laitoi uistimeksi ja kalasti joskus ihan 2-vuotiaana. No se on jo kova. Mutta sä et oo sitä... Mutta siis sieltä se on niinku lähtenyt ja... Naruskalla oltiin joskus 4-5 vanhana perhokalastaan, niin sieltä lähti niinku perhokalastus ja perhojen solmiminen. Silloin mä tein ite ensimmäisen perhojen. Onko vielä tallessa? Itse asiassa se oli ehkä 4-5 vuotta sitten, se oli vielä tallessa. Mä en tiedä missä se nyt on. Jaa. Kyllä se voi olla sitä pakin pohjalta löytyy. Komeet. On kyllä. Ja nyt laitetaan pakki kiinni. Silloin, oli täällä on nää
tarvikkeet ja sitten valitaan teille jigit. Jigi on tärkein tässä. Te voisitte valita tuolta, minkä itse haluatte. Täällä. Onko Lassen? Mä en koske näin, nää on jotakin limaa sieltä. Tarvitsetko näinkin hanska? Tartu. Ui. Tuolla saanko ottaa tämmösen, missä on tämmönen... Kato, 17, spede pyörällä. Saanko ottaa spede? Mä just laitoin. Ai sä laitoit? 7. Joka vedä. Vähän niinku catch a fish. Niin on, catch a fish on sitten myöhemmin. Tää on tää koukku. Elä yritä omia sulle. Oho, kauas. Nyt sä näet... Oho. Kato, iskikö heti? Kävi vähän tökkäsen joku. Kato, sieltä tuli. Onko ekaa? Oli ekaa. Sieltä tuli semmonen pikkunen. Noniin, tää oli ykkönen. Sieltä, ensimmäinen heitto. Oho! Come on. Ei tämä niin vaikeeta. Onko meillä ämpäri? On hieno. On hieno. Vejahvis vieriä, otetaan kuva. Hei. Aika hyvä jigi oli. Hyvä valinta. Oli. Sun vuoro. Yes. No niin. Mä kakokin. Joo. Tuostahan saa 5 pistettä, jos ostuu tuohon. Sitä voi kelaa alkuun vähän ripemmin. Nyt kannattaa odottaa, että... Älä jää sinne. Eikö itsehän ekalla voi Herran Jumala jättää sitä pohjaan? No siellä on joku nyt. Kato. Nyt tuli nahkiainen. Tuli. Ei tämä aika nahkiainen. Hyvä jigi, hä? 2 heittoa, 2 saalista. Kyllä, 2/2. Jigi, anna kalaa. Jigi, anna kalaa. Ajattelin, että jompikumpi meistä saa kalaa. Se on muuten paha. Nyt on! Nyt on aivan varmasti. Onko niin? Kela kovempaa. Kela nopeampaa. Kyllä siellä on. Onko? On. Älä sano. On. Sieltä tulee monni. Ohohoho! Tulihan se. Kohomis! Onko se ahve? Tää on ruokakalaa alkaa olla. Onko isompi tätä Teemulla? Oh. Sillä oli aika... Piikikkäät nuo evää, oliko näin? Eikö ahvenella ole? Nyt tulee kiire laittaa solmu, tehdä nää solmut tässä. Nätiisti oli menetty. Onko se tuolla niinku peukalla laitettu tuohon suuhun? Siitä alaleuvasta ottaa kiinni. No en nyt kaveria kiusata liian. Saahan kuva. Pyrsty ylös. Miten Teemu, niin tämä meidän esitys tänään, niin kuinka kädessä ollaan, kun mietit sitä kalareissua ja ketä otat mukaan? No, mun mielestä on mennyt ihan vimosen päälle. Ihan kärjen tuntumassa. Onko ihan kärjen tuntumassa? Käykö kutsu Lappiin? Vielä jos Ahmis sais yhden kalan, niin huomaa kyllä vahvoilla. Niin, kamaa, nyt on kovat panokset. Tunturireissu. Nyt se on voitto tai ei tunturi. Tästä heitosta kiinni. Onko näin, että tunturi jää kokematta? No kuskeja tarvitaan aina. Onko näin, että tunturi jää kokematta? Ei. Nytkö luovut? Älä luovuta vielä. Siitä ne ahvenet on tullut. Aten viimeisellä nypyytyksellä. Onko siellä? Ei. Oli siellä kiinni. Oi aamu. Hyvää yritystä. No mutta pitääkää kivaa siellä tunturilla. Tänään kolman palakintoni kahden kalan kaverille eli Teemu Turunen. Ai että, hieno. Kärpänvärinen koomapipoi. Pientä terveisiä höyhtyöltä. Ai. Onko käsin tehty? Käsin koneella tehty. Käsin koneella tehty. Niin kuin sanottu.
Hieno. On. Noniin. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Eikä siinä vielä kaikki. Putaanpullan tuotekassi parhaalle kalastajalle. Olkaa hyvä. Kiitos. Ja näin on taisto tauonnut. Autolle komi. BMW X5:lle ollaan saavuttu. Hybridi, bensiinit, sähkö. Aika hyvä. Ja varashäly. Ja varashäly. Ja niin kuin nähdään, niin esimerkiksi kalastajalle sopii hyvin. Kalavehkeet mahtuu, jos mahtunut vähän vielä lisääkin. Niin. Mut mikälainen fiilis jäi päivästä? Päästiin vähän sun harrastuksen mukaan tuossa. Oma tuntemus. Siisti päivä. Kiva, kun lähditti messiin ja päästiin kalaan. Ja, kaloja oltaisiin voitu vähän ehkä lisää saada, mutta mulla on ollut viime aikoina Oulussa vähän hiljaista kalan tulo, niin nyt saatiin sentään muutamia kaloja. Mutta annettiin vähän siihen kuitenkin uutta kulmaa, kyllä. Tuotiin vähän jigilaulua ja kaikkea muutakin. Kyllä. Vähän pullarapinaa. Ja... Niin. Mä veikkaan, että me saatiin kelkka käännettyä Teemun kalaa. Kyllä. Kyllä, siis odotellaan kalakauhe jatkossa, että minkälaista säälystä tullut. Ja mulla jäi tunturi nyt kokematta, koska kalaa ei tullut, mutta mä toivotan teille molemmille hyvää tuntureissua. No niin, jos me kätellään. Me kätellään. Ei muuta kuin ehkä joskus näemme uudelleen. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Sopiva jääkkä loppu. Jiki laulaa kaikkea. Tuli muuten vedestä mieleen, että oli aika kova kalamies. Turun. Oli muuten jäsistä. Kovaa kalaa, aivan järeä. Mulle sanoit, että on kovaa kalamies, mutta olihan se melko kovaa kalamies. Se on varmaan kalastanut joka paikka. Oli ja ne vehke. Oli aika viimeisen päälle. Kyllä se näkee, kun hyvillä vehkeillä toimii, että kyllä se vaan saalistakin saa sitä. On, kyllä oli koomisti ihmeessä, kun heitti sinne, niin oli. Tuntui itsestäkin, että on kalaa. Niin, mutta se on oikeasti se on kova kala. Oo, Turun oli muuten kova kala. Se on hyvä kala. Oli kyllä. Se on kova kala. Oli Turun, oli kyllä kova kala. Ja se oli kunnon kala. Oli.